No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja nyt meillä on sitten vuorossa Medieval Dynasty-niminen peli, jonka olen ostanut jo viime vuonna tammikuussa. Ja siitä olen yhden osan tein silloin. Katsoin tuossa just 28. päivänä tammikuuta 2021 tein sen ainoan videon tästä Dynastystä, niin nyt ajattelin, että nyt pelataan tästä Dynastua. Tarkoitus oli tehdä tämä video vasta helmikuussa, mutta olen nyt vähän muuttanut systeemejä tässä, niin tämmöinen joustavammaksi järjestelmän tällä videoiden teon, niin on mahdollista kuvata tämä jo nyt ja sitten sieltä, kun sitten julkaista sen jonain päivänä sitten julkaisen. En tiedä koska julkaisen, mutta julkaisen sitten kun julkaisen, mutta nyt kuitenkin Medieval Dynasty aletaan uusi alku, koska vaikka meillä olisi alku siellä, niin aletaan uusi alku, kun on mennyt niin paljon aikaa, melkein vuosi, 17 päivälle vuosi, ja tässä on tullut valtavasti uusia päivityksiä tähän peliin. Ja tämä muistaakseni versiossa 1 jo tällä hetkellä, että tämä ei ole enää kai Erlakkes-peli. Mutta näinpä itse peliin ja katsellaan tässä. Ja tämä on kakkososa sitten ja uusi alku ja video numero 2938, noin tunnin pituinen video. Ja katsotaan mitä seuraa. Minähän en tästä sitten niin kuin pelistä paljon ymmärrä, kun olen noviisi tässä pelissä, niin kuin sanottu, niin vähän pelannut. Mutta olen seurannut tässä nyt sitten ulkomaalaisia ja suomalaisia videoita tästä pelistä, mitä tässä on niin kuin viime aikoina tapahtunut, että en ihan, siis ihan ei ole, mutta omakohtainen kokeminen ei tietenkään ole. Nyt paljon ole katsellut videoita, aika vähän loppujen lopuksi olen katsonut, mutta kun nyt sattui tuo peli olemaan tuolla jo valmiiksi ostettuna silloin viime vuonna tammikuussa tai viime talvena ostettu, niin ajattelin, että eihän tästä nyt haittaa, vaikka tästä lukee continue, mutta tästä hiiri. Mä settinkin, katsotaan vähän soundi tuosta. Mennään tuon musiikki kokonaan pois tuolta pelistä. Ei se tiedä, onko se ihan hyvä olla sitä musiikkia siellä pelissä ollenkaan, kun ajattelee, että jos siitä tulee jotain tekijänoikeusvaikeuksia sitten, onkohan nämä hyvä, että nämä kaikki on näin korkealla, nämä masterin yöt. Saisikohan näitäkin oikeasti vähän purottaa näitä ääniä täällä pelissä. Peliääniä ja effektin ääniä, kun nää kun nää johtuu, nää vaikka siihen 60 nää kaikki. Jos mä saan tän. Pannaan nää tänne vähän kautta linjan, niin se voi olla, että tää musiikkipuoli ei tää kuule mitään, jos mä laitan sen. Mikähän tuo akke, pitääkö tää? Ei ollu. Olisiko ollut? Grafiikka. Oi, resoluutio, ei tämmöstä. Ei voida pelaa tämmöseen resoluutioon. 13. Ei mutta tämähän ei. Mitä tää on? Mitä ihmettä? Ei mun näyttö ole tollanen. Mikä resoluutio tämä on? 2005, mulla on 1920 näyttö. Tätä ei edes pysty säätämään tämmöseen. No kannaa. Ja se tuo sitten.
Mitä se on? Onko se... Mitä se on? Toi se täytyy olla. 1920. Onko se 16 suhde 9? Eikö se tämä ole? Joo. Tommonen se pitää olla. Oli vähän näyttö skaala. Toi vähän mitä hittoa tää. Fieldi, Fieffi, mikä tää on? Fieldi, Fieffi. Yks tasonen. Onko se joku näkymä, kuinka näkymä se on? Joku nyt se olla siinä. Brixtex. Sarvesveset. Ja haikki. Annetaanko mennä mua haikissa nuo loput? Joo, oli vähän jännä. Painetaanko me tuo aktivista, vahvistaako se? No, jees. Kyllä, ominaisuus. Inglis. Se ei varmaan Suomea ole. Puola, Saksa, Espanja, Ranska, Venäjä, Turkki, Kiina, Ukraina, Portugali, Brasilia, Italia, Ruotsi, miksei Hollanti, Unkari, Englanti. Ei ollut, ei ollut Englanti, Suomea. Ei ollut Suomea, ei. Autosave 30 minuutin välein. 15 minuutin välein. Taisi ottaa 15 minuutin välein autosave, ettei voi olla parempi. Ottaa 15 minuutin välein tuon autosaven. Loodi. Intensiivinen Roma. No ei noihin varmaan uskalla sattua näihin muihin. Pannaan toi autosave Kontrollit. Mistä se voi vaihtaa? Aha. Mappi M. Olisikohan näihin kirjoittaa joku tuossa? Täällä oli paperi. Paperi. Tossahan on paperi. Tuosta kynä ja paperia. Tähän tästä laitetaan. Ainakin tommoset tärkeimmät. Kirjat tärkeimmät. Tästä tärkeimmät haetaan täältä. Niin. Mitähän oli nyt? Spase on. Mä siis vaikka Pase on. Hyppää. Eikö se toi jumppi tarkoita hyppäämistä? Mikäs toi krouki on sitten? L control. K-C-T. L-L. Krouk. Krouk. Mitähän toi krouk tarkoittaa? Toi jumppi toi. Japanilainen juttu jumpia. Tähän tuo crowstar, mutta sitten tuo lifti, shifti. Shift, lift, shift tarkoittaa sprint. Ja kapsi. Valkmoil.
tee. Valot. Pink. Mode. Sitten on Primaruaksel. Toinen. Viiden näppulat on Primaru Action ja piiri vasen on Prima. No suunnassa nyt on aina sama, että nämä VAD on aina aika monissa samat, niitä nyt ei varmaan tarvitse merkitä. Joku rimari aktion ja oikea hiiri. Hiirinappula on secondary. Ja sitten on tuo kirjana. Se ei. Miks se? Tämä. Onko tämä ei? Se on vähän... Miks ei kirjoiteta? Kyllä se noin päin kirjoitetaan. E-kirjaan olisi Interact. Sitten Q on... Kuon kreation menu. Kreation menu. Ja tää on medieval kynasty. Nyt on se paperille kirjoittaa, mutta hän ei tee. Ja L-Alt. Mähän en niinku ole näitä kaikkia nyt kääntää tässä, vaan Inspector mode. Inspector mode. Mitä liästi. Sitten toi joku P-kirjaan on Sange kamera perspektiivi. Otetaan Sange kamera. Perspektiivi. Sitten on R-kirjaan on Equip. Mitä sä kirjoitat? Equip. Nautta. Une. Equip. Tor. Sitten F on torch. Täällä laitetaan varmaan toi. Sitten H on hide. Käyttää kun hide. Vähän aikaa näitä. No tuo seinälläkin on. Siellä on kaikenlaisten pelien noita vastaavia ohjeita. Samanlaisia papereita. Nidottu seinään kiinni. Sitten on X on tota, missä se ole? X on Wish Mode. Mä tuu tähän toiselle puolelle. No, tuuhan meille paperi. Sitten on G on sitten tota summot mode. Summon. Mikä se on? Ei se on mount, ei se olekaan mount, se on mount. Summot mount. Mount. Okei, sitten on tota M on map. Ja Go on skill. Ja I on journal.
Nyt on pakko katsoa toisen, panna paperin toisen ion. Jatkaa tonne. Ion inver. Inventory. Tori. Ja pap on. Tää nyt menee tällaiseksi alkuun tässä. Nyt mä menisin näitä kerran viikossa tehdä nyt ainakin. Niin kauan kun mä kiinnostaa tää peli. N on mana. Mana gemme. Mana. Joku toi, että last. Se on lasta. Lasta. Mana. Mana. Ge. Ment. Mana gement. T on sitten tekno, tekno, logi, L on joku, notlege, en tiedä mitä tarkoittaa, mutta tässähän on semmoisia tässä pelissä sitten semmoisia tästä niin tässä niinku siis tota kiire tulla. Tässä sitten jos kuolee tässä pelissä, niin se on sitten kerralla loppuu peli. Tämä peli, tämä on sillä, että tässä ei saa sitten kuolla tässä pelissä kertaakaan. Se on sitten loppu. Itse pitää aloittaa alusta, koko, kaikki alusta. Tää on semmonen peli. Sitä on quick lotteja. Näet tohon, että quick lot. Yksi viiva. 8. Numero 1-8. Mitä on? Mitä? Interactive Controls. Mitä nää oli? Aktion. QE. Keyboard. Näytetään Sahrak. Keyboard. Controls. Mitä ei tarvittaa? Mitä ero? Mikä tässä on niinku ero? Tämä on sitten joku Inter. kylmä on tässä. Mitä controls? Täällä on taas, täällähän oli kans nää V, S, A, D, alus, V, S, A, D. Niinku eli suunnat. Suunnat. Täällä on toi E. Ei on just joku next section. Ja Q on yhtä kuin on tää vaikea, kun mun kirjoitus vielä re. Entä tää on ihan pehmeä re. Revius. Ei mitään tietoa, mitä tarvittaa. Mä haluan katsoa, mun täytyy käyttää vähän
jotain kääntäjäohjelmaa tässä. Eikös nyt oikein tiedä näistä. Sitten tota F on... Mistä on muuten Enter? Ei se antaa jo suunnat. Tää on niinku F on sama kuin Enter. No se voi käyttää myös suuntanappuloilla. Ilmeisesti. Käyttää noita. Tän nimi on kon hirve. Selektio. Selektio. Mitä sitten on? X on joku troppaaminen. Troppaaminen tarkoittaa kai pudottamista. Remove. Ja C on... Adi. Dio. Nalla. Aktion. Mähän ei, kun siellä on... Pesiä. Aktion. Ei tää nyt kauaa kestä tämän tekeminen tässä. Tää kohta, tää on loppu. Eli sitä loppuu tuohon sitten. Sitten on vielä tätä tuohon loppuohjeet. Sitä on vielä joku construction. Tätä samaa controls. Siinä on rotate. Left on Q ja rotate left oikealle on E. Semmoset olis ohjeet ja nyt täytyy sitten kattoo myöhemmin. Joo, näillä mennään. Päästään tänne. Sitten on tommonen credits ja sitten loa se uusi. Continuota ei laiteta, että aletaan. Mulla vähän kävi huonosti viimeis, kun mä pelasin tätä, niin tuli vähän varastettua tyyppien. Tää on versio 1.1.10. Lähdetään siitä. Uusi partti, custom game. Partti game, custom. Tää custom joku tarinapeli. Custom itse. Tarttiin tätä. Mitä eroa meillä on? Kustomiskeen tarina. Kustomitse. Mitähän se tarkoittaa? Kustomise. Nyt olisi kyllä pakko tietää, mitä tuo tarkoittaa, tuo kustomise. Täällä on joku tämmönen. Tääkö? Pakko katsoa sanakirjassa. Ai. Astuin johdon päälle tonne. No johdon, mikähän toi kustomisi on? Kusto. On pakko, että tuossa sanakirjasta. Ei voi tehdä nettiin mennä, kun ei ole tietokone. Pitäisi kännykällä voisi mennä, mutta niin astuttiin. Alkaa etsiä näkyvän kännykän. OPQRST. R. OPQR, missä se? Kustomitse. Onkohan tommos sanaa tää? Kusto. OPQRS. Kusto. R. OPQRS. OPQRS. Kusto. Mikä? Kustomitse. Onko kustomitse? No niin, ei tää ole löytyä. Mun sanakirjasta. Täällä on vaan joku custom, olis joku tapa, tottumus. Tuuli.
Ei oikeastaan tuuli olla. Nyt ei oikein näytä olla Kustomitse, ei tarvitse olla. En tiedä, Kustomitse-peli vai starttipeli. Start. Hankala tilanne nyt tässä. Nyt mä laitan tuohon. Kustomise. Mikä toi voisi olla tuo kustomitse? Pitäis mun nyt käy yrittää, pääseeköhän tuo kännykää tota Google. Pitää kännykän kautta hakea tää, pääseekö nyt googlaamaan tää? Mistä se on? Tuolla on Google. Kyllä se Google, mutta ei se auta mitään, mutta se pitäisi joku kääntäjä. Googlen kääntäjä, mutta mä saan semmoisen valikon. En mä halua Google, mä haluan siis sen kääntäjä. Mis tää? Ei oo. Milloin sanon, ei sitä sossittu sitä ollenkaan sitä. Makuohjelmia. Kokeilemaan. En mä ole kokeilemaan. Mä olen tässä kääntänyt. Eikö tässä ole? Mulla on vaikea kysyä tästä. Mistä tästä on niinku tietää? Ei. Täytyy olla kääntäjä, niin Google laittaa päälle. Kirjoitetaan tuohon teksti. Kusto. Haluan tietää, mikä tää on tää kutsomitse on. Kustomise. Muokata. Muokata peli. Eihän me semmoista aleta muokkaamaan. Se oli muokata. Yhtä kuin muokata. Eli muokattaisi peliä. Muokata peli. Miten se tarkoittaa, että mä muokkaan pelin? Tämä takaisin. Joo, ei me semmoista aleta muokkaamaan peliä. Kyllä me lähdetään sitten ihan vaan tuolla. Tartataan pelikäyntiin. Hyvä kun katoin, niin nyt ei tarvitse turhaa tässä me. Laittaa muokkaamaan peli. Taitaa mennä liian vaikeaksi, jos aletaan muokkailemaan peliä. Joo, ei me muokata peliä. Otetaan toi starttaa. Ei tässä nyt kauaa mennyt aikaa. Mitä nyt 20 minuuttia? Niin. Tästä alkuu ainakin, että voitte ohittaa I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks, I held on to that thought, until the valley from my mother's stories, I could see it. This
is where I can start a new life. Kiva toi musiikki tommonen. Minä yritin ottaa, minä otin musiikki pois ja silti se väkisin tukee niitä musiikkia, että tää ei oo minun vastuu sitten, jos YouTube estää mahdollista peli. Ei oo minun asia, niin minä en voi sitä mitään sitten. Minä saa ton musiikin pois, jos ei sitä ole, paitsi sitten kun alkaa latauksia vasta myöhemmin. Mut on ikävä aina tommonen, kun ei se voi auta mitään, vaikka musiikki ottaa pois. No pelissä ei pitäisi olla musiikkia itse pelissä. Toivottavasti toi ei nyt mitenkään haittaa. No niin, täällä ollaan. Ahtaa alkaa uusi questi. Mitäs se näyttää? Mappi. Tuolla on vasta. Quest targetti, tonne pitäis mennä. Mitä ihmettä? Jos näitä on ollut enemmän ehkä. Onhan täällä. Jatkuu, kuinka pitkä tää karttaan maksimi on tuossa. Tuolla. Täällähän on sitten rosvoja kanssa. Siis niinku sanottu tää maantia rosvoja on täällä. Korova, Parnika, Tutki, Prania, Venika. Onko ne tää vuoristossa ne rosvot sitten? En tiedä. Tossa on siltoja yli. Tää Kostavias mä olen ollut. Tuohon Porovaan voitais mennä kans katsomaan. Noin kauemmaks puolella meneminen on vaarallista. Tuossa on kauheesti tietä, mutta rosvottaa tiealueita. No joo. Tuossa on sitten syöminen ja mitähän se täällä juodaan. En tiedä. Entä? Tällä pystyy sivuttaan, tällä hiireä pystyy kääntymään näin päin. Mä oon oikeastaan aika hiilellä voi kerää. Otetaan nyt tosta yksi tommonen. Tikku. Mitäs täällä on? Toinen tikku. Toi hiilta nostettava. Otetaan kivi valmiiksi tätä. Niitä ei tarvitsemaan. Tällä kävellään. Tänne päinhän me ollaan menossa, onko niin? Älkää hyökätkö kukaan, mulla ei ole mitään aseita, niin älkää tulko minun kimppuun. Mennään tästä äkkiä pois tästä metsästä. Metsä on epäturvallinen. Eli hieno maisemahan tässä on. En ole kyllä käynyt niinku vuoteen täällä. No niin, täältä tullaan vuoden. Mitä oikein tulee? Siellä on joku kamala metsä siellä. Tänne kävellään. Me tullaan nyt pohjoisesta päin. Tässä on Kostavia ja... Joku toinen paikka. Hornika. Miten täytyis... Mä voisin katsoa, että Kostavia Hornika. Se on Hornikan tää. Siis me ollaan tuolla. Siis me tultiin tosta metsästä, lähdettiin tosta Hornikaan. Täältä etelästä tulee Hornikan tieltä. Tohon me synnyttiin. Jee. Hyvä tietää. Me ei haluta, niinku, jokuhan rakentaa sen mökkinsä. Olen katsonut ulkomaankin tuonne metsään, mutta me halutaan rakentaa oikeastaan omata ensimmäinen talomme johonkin semmoiseen paikkaan, missä ei ole metsä. Metsä on, että vähän katson näitä. Ei tästä ole hyvä. Aika nahkeet tai kävelyn. Tämä on aika hidas kaveri on kuin loppujen lopuksi. Vaikka tästä teolta näyttää isän. Joo. Quest tuolla. Tabulaattori. Mä vähän ääntäin. Täällä on tämmönen. Vittu. Questit. Questi. No, mikä on? Alkuun vähän hitaampi tää kaveri. Niin se varmaan toi, kun mun piti tuolla tabulehtiin katsoa, että se hävisi. Tabulaattori siis pääsee tänne. Täällä on skillejä.
koska mulla ei ole yhtään journali, eli tuolantoimen tehtävä. Ja meillä tavakke on se, että puhumista. Puhu Kastellan kanssa. Mitä se tarkoittaa? Mappi. Magname. Joo. Ei, teknologia. Nopleri. Kymmentä. Aha. No niin, meillä on... Mitä se tarkoittaa? No, meillä on tossa. Ykkönen. Mitäs, onks meillä mitään aseita täällä? Ei voida liikuttaa tätä enempää. Meillä on yksi kivi ja se tikku ja... Sitten meillä on omena. Onks tää ase? Simple tortsi. Niin, meillä on se tortsi. Tulee vakina pelit mukana. Excellent. Niin, meillä on noi vaatteet, mitä päällä on. Ruokaa on omena. Pitäisikö me laittaa tuo omena tonne? Ja jokuhan sanoi, että ei sit ois kukkuja. No, ehkä me mennään. 101 metriä. Tätä pitkin, kun meidän pitää mennä. Mitä ihmettä? Me ollaan vähän väärästä suunnasta. Tullaan nyt tänne, kun me tullaan täältä. Tai... Meillä on tässä oikeasti hyvää tulla. No ehkä me mennään juttelemaan ensin alkuun. Me oltais päästy tuolta oikoseekin tietysti. Otetaan toi pikkuja tässä matkalla, kun näitähän varmaan tullaan tarvittamaan. Valmiiksi. Tässä nyt poimitaan pikkuja. Onne toi 11 metriä. Sehän se kaveri on. Tämä kaveri täällä. Tämä on se kaveri. No niin. Mitäs täällä sanotaan? En minä tiedä mitä. Mä paljon se tuossa. Tässä mä painoin, en mä mitään tiedä. Joo. No tuossa ihan vaan arvios laitetaan. Ai siitä kivi, mä keräsin joku kaa kiviä. Joo, ne on kerätty jo. Tuollaiset ne roseet. Joo, mä oon kerännyt nää kivet jo. Katelkaa te tos vaikka vähän aikaa. Vaikka lukekaa siitä se on. Vähän samantyyppisiä kaksi muuta peliä no, olen ostanut myöskin kuin tämä peli. Ihan uusia peliä tulee sitten kun saan ladattu ne tuonne Steamista itselleni. Olen ostanut kuitenkin jo. Mutta joo, mikäs me päätin tästä? Eskille. Ja tää.
Collector Resolved. No tuo. Oh. Tommonen. Okei. En mä tää jaksa sun kanssa enää jutella. Mitä pitää tehdä? Kerää yks. Substerit apsut. Tarvitaan kiviä. Onko täällä kiviä täällä kylässä? Mä tarvisin yhden kiven täällä tette kiviä. Mulla on vain yks kivi. Tarvisin tuu kaks kiveä. Olisikohan täällä rannalla? Mennään rannalle katsomaan mitä täällä on. Täällä ei kiviä ole, mutta mä voin nyt testaa, miten tää vedenjuonti tapahtuu. Sain kiven. Mulla on tehtävässä. Älä nyt se tekee tänne. Mutta tää puun kaataminen. Aijaa, pitää tehdä tommonen kirves. Puun hakkaaminen. Pam, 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 pam. Mun pitäis tehdä kiinni noin puu kaatu ja sitten hakataan ne logiksi ja sitten hakataan vielä kerätään logit tuolle näin. Aha, tee seuraavaksi kirves. No niin, nyt on varmaan tää katsottu. Ei tarvi hakkaa vasaraa. Mitä tuolla? Tuolla. Mä oli juoda tästä. Mä pitkälle. Aha, tästä saa juoda. Joo, juoraa masu täyteen vettä, kun tiedetään. Täällä on tämmöstä. Mä yleensä yksi tyyppi ihmetteli, mistä saa plankkia, en mä löydä. Se käveli tästä ja katsoi, ei täällä on mitään. Mä ajattelin, miksi sä toijatte ton plankin tohon maahan? Ah. Mitäs tän saa tonne? Näin, vaan 12 naputtelee vaan tänne. Tuossa otetaan kaikki tästä talteen. Ostin niistä entäs tossa toisessa. Entäs tossa. Siinäkin on. Vuoria. Kaikki otetaan, ei mitään jätetä kellekään. Noin, tyhjäksi vaan. No niin, kiitos vaan. Mitä? Mulla on yksi plankki, teillä ei ole vielä yhtään, joku tyyppi, juu, ei ollut yhtään plankkia, en saanut yhtään plankkia, eikä saa yhtään plankkia. Ja toi oli. Ai se on ruoka, se on keltainen. Kuuli, niin se on ruoka, helppi ja stamina on vihreä. Jaha, tässähän voitais ihan, mitäs mä saan tän, mitäs mun tuolta päästä, mitäs mä saan sen. Mistä voi muuten tehdä sen? Miten voi craftata? Craftios. Craftata. Miten mä voin tehdä sen jutun? Vieläkään yhtään. Ne on kyllä nyt tuli tsenkkapoo, kun pitäis toi Subterics, teet tonne Stone Akti, miten mä teen sen? Ei. Mä voin nyt lyödä tälle. Älä kyllä. Miten mä voin tehdä ton Stone Aktin valmistaa? No floor. Missähän mä saan? Onko tää jossain semmonen, mistä voi? Mistä mä teen sen? Millä mä teen sen? Millä nappulaa mä teen sen? Ei mitään tietoa. Äppä. Ei oo tortsia mulla. Miten, millä ihmeen mä laittaisin? Niistä. Joo, ei. En
tuo. Se on hyvä olla tässä jokirannassa. Tapsi. Ei oo. Mikä ihme silloin se kuuluu? Aha. Tää kuusta löytyy tämä. Onks tosta sitten? Tostahan mä saan tää kirves. Oh. Nyt se rakentaa kirveä. Siis kuukirjalle sain. Mulla on kirves. Niin, onko se kirves mulla kädessä? Ei. Mistä mä saan sen kirveen sitten käteen? Missä se kirves täällä? Se on jossain täällä. Se on kirves. On se kirves kädessä. Ei nyt päätty tonne. Tää on ykköses. Okei, kun mä painan ykköses, niin on kirves kädessä. Oi, vaan oikein. Mistäs mä mennään kaatamaan? Kyläläistä joku puu mennään kaataa tuolla. Mennään sitten kaatamaan kyläläistä. Ei se kai niin väliä, vaikka mä tästä ylän vielä puun kaada. Tästä vaan. Tää on vaan tästä läheltä ja hän nyt sitten mikään. Joka iskuu saa. Älä kaatuu päälle. Tää voi ottaa henki mennä, tossa kun se puu kaatuu päälle. Uusi ajaa vuoden hammeri. Kutreesiä. 5 puuta ja traktia pitää saada 3. Mitä? Trakti. Tätä. Ai niin, traktia. Viisi puuta pitää kaataa. Kyläläisten puut kaadettava nyt tästä. Viime hetkeen päästyin väissä. Tää kaatuu suoraan päälle tää puu. Jaa. Tää jättää vielä vähän puita kaatamatta. Voin mä kaataa ne. Te tiedä kyläläiset, että kaadan teidän puut täältä. Nyt mennään. Lisää niitä puu paljon pois. Tää kuokka oli, että sais kuulemma noin. Paljonko pitää vielä 2 puuta, ne on nää puut tästä. Hei hei hei, kuu kaatuu. Kuusi noin, teidän puus kaatuu täällä. Mä hakkaan ne saman tien, niin. Kävele tää tyyppi enää. Mä jaksa kävele, mä painaan niin paljon. Mä joudun troppaa näitä puita johonkin mäkeen. Missä ne on ne puut? Painaa liikaa nää logit. Millä mä saan tropattua XL? On pakko jättää ne puita tänne nyt. No, mä laitan ne.
Ei voi mitään. Joo, kauhea puukasa lähti. Puut tossa, missä ne on? Mitä ihmettä? Tuossa samassa kasassa on 9 puuta, mitä hittoa? Olkoon sitten. Mä täytyy haltaa vielä yksi puu. Haltaa se puu, mä jätän. Muistetaanko me, että tuossa pusikossa on kauheasti puita? Ja haetaan, otetaan yhtään puuta ennen. Lukaako sinne? Nyt on luki tulla siinä. Nyt meidän pitää mennä hakee sitä. Tähän voitais ottaa oikeastaan. Mä näen vaikka kakkosista tota. Mä hakee niitä olkia nyt seuraavaksi. Joo, mennään tänne päin. Ole kukaa, täällä on olkia. Mä tiedän, että täällä on. Mä oon nähnyt jo videoilla muitten, että täällä on olkia. Mä en jaksa, mun olkia. Jaa. Kävelee sitä kauhalla. Tässähän näitä on. Kylää sit se turvaa se mummo. Sinne on kuu taloa mennään piiloon. Petoja. Kylä tulee niin se, että on täällä. Näitä lisää vähän, ettei tarvi lähteä hakemaan. Eikä tuo riitä. Kasvattis. Noo. Saa ruokaa tästä. Noin varmaan riittää. Vuoden hammeri pitäisi tehdä. En jaksa vielä tehdä sitä. Voisin, mä en oikein tuonne metsään halua nyt aloita tehdä. Mulla on tehdä joku tänne. En tiedä, voiko meidän tehdä taloille, kun tästä mun... Ei tähän reunaa ainakaan, joku tonne. Tuo voisi olla aika hyvä paikka. Tam. Niin se... Mikä se kraftaa mun? Mä nyt X-stä kraftaa. Tosta kuusta. Kuitenkin rakenna ensimmäinen talo. Joo joo. Mennään miettimään. Mä oon katsellut vähän muitten videoita tossa. Niin. Mä painan tolla mitä. Tavallinen näitä pikkuja mitä vaan tarvitaan. Puut on vaan aika kaukana. Ne puut on täällä toiseen puolelle.
Joo, tässä olisi kyllä hieno paikka. Tuossa olisi totakin juttua. Kyläläisten tähän viereen. Voiko kylää tehdä talon? Voinko mä tehdä tänne teidän kylätalon? Saanko tehdä tänne taloni? Jahtuuko tänne edes? Onko täällä talolle paikkaa tänne, jos mä teen tämän kyläisen talon? Tänne aitojen turvaan. Terve. Onko täällä hyvä paikka talolle? Teidän sama yhteisö ja tulisin tänne teidän kanssanne tänne. Ja luulen, että mä en saa perustaa tänne taloa. Tulisin tänne teidän kylää. Eikö täällä ole mitään paikkaa, mihin mä laittaa? Haluanko mä asua teidän kanssa? Mutta te kyttäätte mun tekemisiä joka päivä. Se tulee hyökkäys, että meillä on tähän sitten. Tuolla on joku silta. Tuleekohan tuolla bandiitteja tuolta siltaa sitten tänne. Bandiitteja. Tuolla on vaan niitä villisikoja tuolla toiseen puolelle. Mä nyt jahvoin sinne. Aika viisto maaperä täällä. Niinku vivi ei ole mitään. Tässä on vähän putkia. Täällä oli niiden kyläväisten pelua täällä. Mäkin teen tänne. Mä teinkin talon tänne rinteeseen, kun tässä on jonkun peltoja tässä. Tein oman taloni tänne rinteeseen. Täällä on nää kyläväiset. Teillä on pellot täällä vai? Onko hyvä pellot? Oikein pellot. Se täytyy saada ne tasaiset pellot tänne. Mä täytyy talo tehdä. Tulee joku tie tänne mäkeen alas. Mä en halua tän tien vereenkin tehdä. Jonkun matkan päähän tästä tiestä. Tässähän olisi aika hieno näköala tonne päin, kylälle päin. Tässä olisi puitakin, mä saan puut tästä suoraan, eikä villisikoja näy. Mä teen tähän talon. Tää on nyt tämmönen pikainen, vähän kiire, että se ei oikein aikaa. Olisiko tää hyvä paikka talolla? Mistä mä saan tän puin? Ensimmäinen talo, niin se täksäs vaan. Kuusta varmaan. Hammeri, kakkonen, ykkönen. Ja mä saan tuolla kakkosella. Mitä? Nyt kun mun pitää laittaa se puu. No mä kaivan tästä puita. Jos on tietysti tasaisempi paikka voin olla tuolle talolle. Vähän jyrkkä. Avaammekin, en tiedä. No tää on tästä puhuttu. Olis nyt lakka lokeja olla tuolla kyllä toisessa paikassa. No ei, mitä nyt? Ei. Haluaisinko en mä... Voisin tehdä tähän nyt tänne kyläläisten tähän sen talon, ettei olisi niin kaukana kylästä. Ei tarvitse lähteä. Tässä olisi kyllä aika tasainen. Tämä on hyvä paikka. Tämä on tuo kakkosuo. Mikä on ääriä? Ei. Miten saa sen? Sä oot tehdä tähän taloon, missä sä saat tehdä. Mitä ei osaa tehdä tähän taloon? Tää on liian vähän kylää. Mitä? Ei saa olla sinne.
Miten mä pääsen tästä pois tästä tilasta? Mitä tän saa pois sitten? R. Ei saanut tehdä tilaa taloa tähän. No, mihin mä sen sitten teen? Tänne saanut tehdä. Mä teen tuon tien varteen sitten. Ensimmäisen taloni. Teen yläimen talo muualla. En saanut tehdä tuonne tien varteen. Yö tulossa. Kiva homma. Ei ole kauheasti aikaa, vaan panen mä tänne talon tänne joen puolelle. Saatko tänne tehdä? Se on varmaan aika sikutaan toi pimeä. Saatko tänne tehdä taloa? En alapuolelle. Alapuolelle. Tein tänne talo. Saatko tähän tehdä talo? Tässä on hyvä kohta, mutta pakko saada. Mä menen kyläläisten kanssa tonne juttelee sitten pihaa. Tonne tohkuun itsen taloa. En uskalla olla täällä ulkona. Saiskohan tähän taloon? Ei saa taloa tehdä tähän. Miks en saa tehdä taloa? Onks tää liian... No mennään tänne mä sitten. Nää mitään. Mitä taloaks mun pitää mennä, että mä saan taloa tehdä? En ymmärrä en. Saat tännekään tehdä taloa, miksi en saa? Mä ajattelin, että tähän olisi saanut rakentaa talon. Mennään tuonne toiselle puolelle sitten. Luodi. Joo joo, ruokaa on. Moi vaan, onko siellä kiva olla? Mä tuon jo kohta tulee sinne, kun mä en jaksa kävellä tää. Painaa noi puut niin hirveästi, kun mä täytyis... Koska mä saan talon tehdä? Tää on yö tulossa. Ei mene joku talo yöksi. Tää on nyt ihan suunnitelmaa mennä. Siellä koko on hommissa. Tulee yö täällä. Kokeilen saada tänne puolelle sen talon. Tuolla ei pystynyt tekee tuohon puolesta. Tänne mihinkään saa tehdä taloa. Mä tuonne metsään asti haluan mennä. Mistä tähän saisi tehdä taloa? Tässä on mun puitakin. Mikähän tuo? No, mutta aika tasainen paikka. Miks tässä on näin tasasta? Onks täältä peltilas? Oli nyt sen oli, mutta... Tehdään tänne. Onks täällä yks tie tässä? Ei oikein missä suuteen. Ei voi tännekään. No ei, ei voida niin tapuvaa. Vittu näet tänne. Pois nyt siitä. Ei tänne saa taloa. Ei tuu mitään. Ei saa mihinkään taloa. Tässä on kaita. Missä mä olen? Missä mä olen? Missä? Missä on tila? Hyvä. Mun pitää mennä varmaan tuonne kylälle. Tee vaihtoehtoja.
Tää on yö. Ei voi tehdä tää enää tätä taloa, kun on yö. Te kyläläiset voisit ottaa mut tänne nyt asukkaaksi, en mä uskalla siellä olla. Tahtee tehdä joku mökkiä tulla yöksi. Se on pimeä. Niin kauhean pimeä, joku tekee jotain. Kulkija haluaisi joku turvaa. Päivää. Mä tuun tänne teidän lämmittelemään tänne. Voi nainen tuli täällä. Päteeks tähän istumaan? Oi oi. Minä sitten istun täällä lämpöses teidän kanssanne. Tän näköinen ukko täällä. Nuori näköinen poika. Täällä joudutaan nyt olemaan. Ei oo vaihtoehtoja. Nimittäin tulee kylmä muuten yö. Ehkä se päivä tulee äkkiä. Olikohan tässä mennyt aikaa? Oi oi, aikakin loppunut jo videolta. Jos mä laitan tähän sitten päätetään tämä. Savetaan tämä tähän. Ensimmäinen päivä. Joo. Joo. Mä oon vaikka tommonen oma, et pannaan tohon päivämäärä. Yksitoista, kymmenen, kaksi, nolla, kaksi. Mitä ei heitä näytä? Siis 11.01.2022. Oma. Video. Video. Voi, vide. Vide tuli. Vide, tuotana video. Tommonen. Joo, ei täs nyt oikee muuta vaihtoehtoa ole. Mennään tuonne mainmenuun ja... Karhuja on tuolla. Täällä on karhuja tässä pelissä. Jossain vuorilla on karhuja. Ei oo kivaa. Tulee tommosia vastaan. Karhuja. Siellä vuoristoalueella on karhuja. Karhut syö mut. Semmosta, mut tää oli Media Dynastin kakkososa ja uusi alku ja ensimmäinen video. Nyt on semmonen juttu, että mä varmaan itsekin olen tekemässä täällä sitten uuden päivän tänne. Ajan pelaamassa tän uuteen päivään ja laitan sen talonkin alkuun tässä ja... Talonkin tänne alkuun sinne ja sitten alan tekee, tai sitten ainakin päivän tuen tänne ja laitan sen talon niin kuin ja sitten alan kuvaamaan seuraavaa osaa tässä, kun saan sen talon alkupaikan valittua ja siitä sitten talon rakentamisessa sitten seuraava video joskus. Mutta joo, Massika 6 kiittää seurasta ja tästä pelistä ja näkemiin!